Hei Teija, tervetuloa. Mennään syvään päätyyn. Miten sä näet, että AI muuttaa toimistotyötä? Mä näen, että se muuttaa ja on muuttanutkin jo aika paljonkin. Ja ihan lähtien siitä niin kuin ihmisten jotenkin asennoitumisesta ja ihmisten huolista. Että paljonhan puhutaan, että tekoäly vie työn ja kaikkea tämän tyyppistä. Ja nyt tässä kohtihan se on enemmän ollut mun mielestä apuäly. Ja nimenomaan sitten tästä niin kuin huolesta sitten se seuraava steppi, kun huomataan, että se onkin niin kuin apuäly. Että tiettyjä rutiininomaisia tehtäviä, että sä joudut etsimään jotain tietoa tai tämän tyyppistä, niin siihenhän tekoäly on nyt jo tuonut tosi paljon nopeutta. Ja sitten kun siihen porukka saa rutiinia, niin kyllähän se tehostaa sitä arkea. Ja sitten myöskin toimistotyötä muuttanut silleen, että on tullut uudenlaisia tehtäviä, mitä ei ehkä pari vuottakaan sitten vielä oikein osattu ajatella, että minkälaisia uusia tehtäviä tulee ja ketkä on niihin sopivia ja ketkä haluaa tehdä niitä tehtäviä. Ihan lähtien niin kuin tekoälyn kouluttamisesta ja niin kuin valvomisesta, että mitä se sitten vaikka asiakkaille vastaa ja tämän tyyppisiä asioita. Kyllä. Hyvä vastaus. Mä oon suuri uskoja siihen, että tämän tekoälykehityksen myötä me tullaan paikkaamaan sellaisia asioita, mitä me aiemmissa digitalisaatiovaiheissa ollaan ymmärretty väärin. Niin kuin esimerkiksi se työnkuva, se, että toimistotyö ei ole tehdastyön kaltaista ja sitä ei tehdä 7,5 tuntia päivässä yhtämittaisesti, vaan silloin, jos me mennään siihen, niin silloin me käytetään ihmistä työkaluna, mihinkä meidän ei pitäisi sitä käyttää, vaan ihminen pitää olla suunnittelija ja luova Kyllä. Tänä päivänä keskustellaan tekoälystä, yritystekoälystä erityisesti ja Kultin kanssa, joka on mun pitkäaikainen työystävä ja mä pidän myöskin ystävänä. Ja meillä on yhteistä tarinaa yli 15 vuotta ja on pohdittu johtamisen ja erityisesti asiakasjohtamisen haasteita ja niitä tukevia informaatiojärjestelmiä useampien eri firmojen linssien läpi. Ja kiitos Teija, että tulit. Haluatko sanoa pari sanaa itsestäsi tai sun koirista? Koiristahan mä voin aina puhua loputtomasti. No joo, siis just tuossa kun ajelin tänne autolla, niin mietin, että herra jestas, että kohta on niin kuin 30 vuotta ollut finanssialalla töissä, että diplomaattihan musta piti tulla, mutta sitten mä avasin jonkun sellaisen oven, että astuin finanssimaailmaan ja tämä on ollut tosi mielenkiintoista täällä kehittämistöitä sitten tehdä ja koiriin nyt sen verran pitää sanoa, että 7 niitä on kotona ja niin ne on hyvä vastapainoa työlle. Joo, mäkin seuraan mielenkiinnolla, että kuinka paljon niitä onkaan koko ajan. Se on hyvä. Nyt silloin kun me lähdettiin tälle, tai tutustuttiin ja lähdettiin yhteiselle matkalle, niin me rakennettiin asiakkuuden hallintaa isossa korporaatiossa. Ja silloin päätöksenteko oli perinteisempää tällaista kovaa logiikkaa, jossa tiedon hallinta oli selkeää ja tosiaan päätöksiä tehtiin hyvin yksiselitteisessä muodossa. Muistaakseni siinä järjestelmässä, joka oli se ensimmäinen järjestelmä, joka oli se suurin, mitä me rakennettiin yhdessä. Meillä oli 32 eri integraatiota erilaisiin tietolähteisiin, joiden perusteella me tehtiin sitten luottokelpoisuuspäätöksiä. Ja nyt jos sä mietit sitä perspektiiviä vasta, mä silloin jo arvostin sitä sun ymmärrystä siitä ympäristöstä ja kokonaisuudesta. Ja siitä on tultu yli 15 vuotta tähän päivään, sä oot nähnyt sitä kehityksen kaarta. Nyt sä oot seurannut, mä tiedän, että sä oot seurannut niin kuin sieltä koko 3,5 vuotta tätä GenAI-kehitystä. Niin miten sä näet ton niin kuin kysymyksen asetannan muuttuvan? Lähinnä mua kiehtoo tämä niin kuin pehmeä ja kovan logiikan ero päätöksenteossa. Itse asiassa mä mietin tässä, että onko se vielä muuttunut loppupeleissä kauheasti. Siis mahdollistahan se olisi, että se olisi muuttunut paljonkin. Mutta sitten regulaatio on tiukentunut aika paljon tässä matkalla ja nyt kun GenAI on tullut ja AI-aktit on tullut ja nämä, niin
aika paljonhan on tullut sitä, että ihmisen pitää päättää, tehdä päätöksiä. Joo. Eli jotenkin silloin ajatteli varmaan niin, että päätöksiä pystytään yhä enemmän tekemään automaattisesti. Ja koska sitten kun koneet sen tekee, niin se on jotenkin tasalaatuisempaa ja fiilikset ei vaikuta ja tämän tyyppiset asiat. Niin ei musta ihan hirveän pitkälle ole tultu siitä siinä mielessä, että nyt rajoitetaan niin paljon sitä. Siinä on hyvät ja huonot puolet, mutta ihminen aina se enterin painaa ja sitten lopulta ainakin niin kuin finanssialalla tosi niin kuin pitkälti. Onhan automatiikkaa siis finanssialalla toki paljon, mutta ehkä yllättävän vähän siihen nähden, mitä niin kuin tekniikka mahdollistaa. Eikö vaan? Että niin kuin selkeästi, ja mun mielestä tässä muutoksessa yksi mielenkiintoinen asia onkin se, että tämä teknologiahan menee taas niin kuin pitkällä edellä. Me ei puhuta loppujen lopuksi, ihmiset sekoittaa monesti kaksi asiaa keskenään, tämän niin kuin teknologian eksponentiaalisen kehityksen ja sitten ihmisten niin kuin muutoskyvyn, joka on evoluutiota. Me kutsutaan sitä evoluutioksi ja se on se, joka määrittää loppujen lopuksi sen tahdin. Ja nyt sitten sä toit vielä kolmannen kulman, mikä on mielenkiintoinen, on tämä regulaatiot, ajakti, jotka elää ja laahaa vielä perässä. Ja yksi sellainen, missä me puhuttiin joskus sun kanssa, mikä on mun mielestä hyvä, mitä ihmiset ei välttämättä ymmärrä, niin on se, että kun ajatellaan finanssialan näitä uusia tulijoita, jotka on näitä villejä pelureita, puhutaan fintecheistä ja ihmetellään, että miten nämä pienet fintechit pystyy haastamaan noita isoja jättiläisiä valtavinen resursseja, että kuinka hitaita ne onkaan. Mutta kun tämähän on täysin epäreilu kilpailu, koska ne isot reguloidaan, niillä on säännöstöt, ne on niin kuin finanssivalvonnan alaisia, ja nämä pienet tulee puskista ilman vielä niin kuin toimivaa regulaatiota uuteen teknologiaan. Tämähän tapahtui edellisessä aallossa jo silloin 10 vuotta sitten, ja tämä on tapahtumassa taas tässä. Näet sä liikettä tämän niin kuin AI-starttareiden tai tuolta suunnasta fintechien niin kuin uudistumisen myötä, onko mitään sellaista, mikä sun mielestä on mielenkiintoista tai erilaista kuin ennen? Mun mielestä ehkä niin kuin regulaatio nyt, olisiko siinäkin lainsäätäjät oppinut jotain siinä mielessä, että mun mielestä niin kuin nykyinen tekoälyä koskeva regulaatio, sen verran mitä sitä itse tunnen, en tietenkään kauhean syvällisesti, mutta se on ehkä niin kuin koskee laajempaa joukkoa kuin aikaisemmin. Regulaatio koski just näitä isoja toimijoita ja sitten tuli näitä ketteriä pieniä sivusta ja pystyi tekemään asioita. Niin mun mielestä niin kuin regulaatio ottaa nyt jotenkin laajemmin kantaa. Okei. Tuo on mielenkiintoinen ja kiva kuulla, että toi on se näkemys, koska kyllähän loppujen lopuksi kuitenkin vähän, vaikka mä oon optimisti ja niin kuin sanoin, että mä uskon, että tämä AI tulee paikkaamaan asioita, mitä me on ymmärretty väärin aiemmissa digitalisaation vaiheessa, niin kuitenkin kyllähän se niin kuin reguloimattomuus vähän pelottaa. Ja jos sanotaan vaikka niin kuin uhkaskenaariona, mä esitän sulle tämä uhkaskenaario, mä en muista, onko mä tätä esittänyt sulle aikaisemmin, mutta mä täällä pelottelen monesti niin kuin ihmiset, jotka on vakuutusalalla, että nyt kun niin kuin jokaisella ihmisellä on kyvykkyys luoda agentti, joka esimerkiksi luo kyselyn vakuutuksista jokaiseen vakuutusyhtiöön sun ehdoilla ja tekee sitä vaikka joka päivä. Niin kuin tässäkin pienessä maassa, kun 100 000 ihmiset alkaa käyttää ja lähestyy jokaista vakuutusyhtiötä joka päivä. Ja kun tässä on tämä asymmetria, tiedonhallinnan asymmetria, että jos mun vakuutustiedot leviää mun aiheuttamana johonkin, niin mitä sitten, ketä kiinnostaa mun auton vakuutukset. Mutta jos mun vakuutustiedot leviää vakuutusyhtiön niin aiheuttamana, niin meillä on vakava GDPR-rikos. Kyllä. Niin että miten sä näet ton kehityksen tapahtuvan, koska nythän niin kuin se asiakaspalvelun täytyy jollakin tavalla vastata kuitenkin niihin kyselyihin, koska ne on legitiimiä kyselyjä, mitä agentti tekee. Mä luulen, että mietitään aika paljon tällä hetkellä niin kuin finanssialalla, että sitten jos alkaa niin kuin massoittain tulla tällaisia kyselyitä, niin pakkohan sitä jotenkin automatisoida, mutta miten se niin kuin kaikki tämmöinen asiakkaan vahva tunnistaminen ja miten sitten, nyt mun käsittääkseni missä regulaatio ei ulotu näihin AI-agentteihin. Että mitä sitten, jos niin kuin laitetaankin, että 2 agenttia keskustelee keskenään, että sä oot tehnyt agentin ja jossain yrityksessä on agentti ja ne keskustelee keskenään, niin regulaatio eikä koske sitä tällä hetkellä. Niin mitä jos siitä tapahtuu joku tietosuojaloukkaus, niin kenen vastuulla se on? Tämä on juuri hyvä agenttien kanssa. Isoja kysymyksiä. Niin, kyllä. Kyllä. No, miten
tämä niin kuin prosessien streamlinaus, jos ajatellaan sitä, että sä oot kuitenkin ollut aina prosessien päällä ja Finan prosessien päällä, jotka on niin kuin vakavasti otettavia prosesseja. Mulle yksi tämän niin kuin Genoain sellainen iso anti oli, mä kohtasin sen tuolla Ruotsissa jo silloin heti alkuaikoina 23 vuoden alussa, että nyt meillä voisi olla mahdollista luoda aidosti digitaalisia twinejä liiketoimintaprosesseista. Koska aikaisemmin ongelma oli se, että liiketoimintapäättäjät, jotka on ymmärtäneet prosessinsa, ei pysty koodaamaan sitä prosessia suoraan, vaan siihen tarvitaan niin kuin välillisiä työkaluja ja ihmisiä, jotka pystyy sitten avaamaan koneelle, että mitä tässä tapahtuu. Nyt kun me pystytään natural language processingilla, me pystytään omalla kielellä keskustelemaan koneen kanssa ja kuvaamaan, niin uskotko, että toi muuttaa niin kuin Finassa niiden prosessien luonnetta? Mä annan sulle vielä niin kuin semmoisen tärpin tähän, että jos ajatellaan Aaltoa 5 vuotta sitten me puhuttiin RPAsta. Me puhuttiin silloin niin kuin Alle Wahlroos telkkarissa sanoi, että niin kuin tämä tulee tehostamaan vähintään 20% finanssialan prosesseja. No oikeasti ei varmaan niin käynyt. Se RPA jäi vähän niin kuin vaiheeseen. Mutta tällä kertaa tuleeko nyt, onko tällaista niin kuin prosessikehityksen tai niin kuin tehostamisen muutosta odotettavissa? Uskon, että on. Että uskon, että meillä on kyllä prosesseissa kuin finanssialalla laajemminkin aika paljon mahdollisuuksia tehostaa. Ja ehkä sitten justiin tämä, että mitä regulaatio sanoo, että mikä on niinku, minkäkinlainen prosessi, että kuinka paljon ihmisen pitää olla siinä mukana. Se on mun mielestä tällä hetkellä niinku ehkä se isoin este, tai sanotaan ehkä hidaste enemmänkin. Että kyllähän prosessi sitä voidaan automatisoida pitkälle ja sitten niin ihminen on siinä kuitenkin se niin kuin NS-valvoja. Mutta uskon, että tullaan näkemään paljon sellaistakin, mitä me niin kuin prosessikehittämisessä, mitä me ei ehkä nyt jotenkaan osata edes niin kuin ajatella. Mä uskon, että se tulee olemaan yrityksissä yksi isoimmista niin kuin tekoälyn hyödyntämisen kohteista. Joo. Mä uskon niin myös. Sitten niin kuin, jos me jaetaan vähän niin kuin kehitystä, jos me mietitään muutosjohtamisen niin kuin dilemmaa ja tämän niin kuin teknologian hyödyntämisen kehitystä ja juuri sitä evoluutiota, miten tämä etenee, ja, niin toi, mitä sä mainitsit juuri tästä niin kuin henkilöaugmentaatiosta versus prosessiaugmentaatio, niin mun näkemykseni mukaan tällä hetkellä tämmöisillä hyvin pienillä yhtiöillä, jotka on henkilöltä henkilölle johdettuja, joissa prosesseja ei vielä ole, niin tällä hetkellä nautitaan tällaista epäreilua kilpailua ja tästä henkilöaugmentoinnin käyttämisestä. Toki riskillä, mutta kuitenkin niin, että tänä päivänä on niin kuin starttereiden päivät. Tänä päivänä voidaan hyvin pienellä työvoimalla tehdä asioita tuollaisessa startup-ympäristössä verrattuna siihen, mitä vielä 3 vuotta sitten kyettiin tekemään. Sitten on keskikokoiset yhtiöt, joissa prosessit on jo läsnä, jotka kuumeisesti tällä hetkellä rakentaa niin kuin AI first lähestymistä joihinkin prosesseihin, valittuihin prosesseihin, ensimmäisiin prosesseihin. Ei ole vielä siellä, mutta tulee olemaan. Mutta kun ne saa sen valmiiksi, niin sitten he palauttaa takaisin tämän niin kuin vallan tasapainon näitä pieniä yrityksiä vastaan. Sitten on nämä isot enterpriset ja mun mielestä jokainen finanssiyritys, sanoisin, että jokainen finanssiyritys kuuluu tähän niin kuin enterprise-luokkaan, olipa se pieni tai iso, koska sen on suhtauduttava niin vakavasti kuitenkin. Teillä tämä niin kuin compliance, governance on kuitenkin sisäänrakennettuna ihan eri tavalla kuin millään muulla toimialalla. Ihan ymmärrettävästi pitää ollakin. Niin enterprise-luokassa mä näen, että tapahtuu tämä muutosjohtamisen hallinta nimenomaan niin compliance first. Että ensin mietitään, että mitä me voitaisiin tehdä, mikä täyttää regulaatio- ja compliance-vaatimukset. Ja sen jälkeen aletaan miettiä, että missä aita voidaan hyödyntää. Eli tavallaan tullaan vähän niin kuin takamatkalla taas näihin keskikokoisiin yhtiöihin. Uskotko, että onko mahdollista niin, että tässä jaetaan Fina-kentässäkin ja niin kuin kaikissa muissa kentissä ehkä niin kuin kilpailutilannetta uudelleen siinä, että tässä nämä keskikokoiset yhtiöt tulisi saamaan jonkun epäreilun kilpailuedun taas isoja yhtiöitä vastaan AI vuoksi? No ehkä väliaikaisesti, mutta kyllä mä uskon, että niin kuin isot yhtiöt Fina-sektorilla, niin ne kuitenkin panostaa tähän niin paljon ja en tiedä, ehkä pyrkii vaikuttaa niin kuin regulaatioonkin, tai uskon niin ehkä vähän niin kuin perässä tulee ja silloin se kilpailuetu on niin kuin väliaikaista, mutta en usko, että se on ehkä niin pysyvää, mitä se oli aikanaan, niin kuin, kun näitä digiasioita lähdettiin tekemään. Kyllä. Ja toimista tuossa aikaisemmin sanoit. Kyllä.
Niin se varmaan on. Mutta aika näyttää, mutta se on mielenkiintoinen. Aika näyttää, niin kyllä. Joo. Ja sitten kun muistetaan se, että mitä silloin niin kuin tapahtui ja just se ehkä tietynlainen eriarvoistuminen eri kokoisten yritysten välillä, niin mä luulen, että me ollaan työelämässä vielä, ketkä oltiin silloin ja muistetaan se. Kyllä. Niin siihen pystytään ja yritetään nyt niin kuin vaikuttaa vähän etupeltoon. Totta, se on totta. Se on varmaan totta. Toi antaa vähän niin kuin, toi on hyvä perspektiivi, tuota mä en ollut ajatellut koskaan tuosta kulmasta. No muutosjohtaminen sitten taas niin kuin vähän jäämättä johtaa tähän niin kuin työn muutokseen, mikä on mun mielestä se mielenkiintoisin kulma tässä, että miten työ muuttuu. Että kuitenkin niin kuin mehän ollaan sun kanssa puhuttu aiheesta jo aikaisemmin, että digitalisaatio on jatkumoa teollistumiselle. Ja viime kädessä kuitenkin me puhutaan työkaluista, kun puhutaan digitalisaatiosta ja työkaluista, joiden tarkoitus viime kädessä on auttaa johtamista ja sitä kautta muuttaa työtä. Ja tämä on niin kuin vääjäämätön kehäpäätelmä. Ja tietenkin tässä niin kuin lopullisesti me toivotaan, että me luodaan silloin, niin kuin me parannetaan ihmisen tuottavuutta, yhtiöiden tuottavuutta, maiden tuottavuutta ja lopulta niin kuin bruttokansantuotetta kaikessa kehittyneessä niin kuin länsimaissa, joilla tämä teknologia on niin kuin hallussaan. Ja mä uskon, että siihen päästään. Kuinka kauan siihen menee, ne on kysymyksiä, mutta sitä kohti vääjäämättä. Nyt meillä on työkalusto ja niin kuin sanoit, on kehittynyt jo pitkälle. No miten sä näet sen niin kuin muutosjohtamisen matkan, kun nyt ihmisiähän vähän hämättiin tuolla co-pilotoinnilla mun mielestäni niin kuin tälle matkalle. Et kun tällainen hermostuneisuus syntyi 3,5 vuotta sitten siitä, että loppuuko mun työ kokonaan ja firman johdosta, että loppuuko tämä mun firman kilpailukyky kokonaan, jääkö joku ohi. Niin siihen tuotiin tällaisena nopeana painkillerina tämä niin kuin co-pilotointi, joka oli sitten niin kuin Microsoft Driverina, pystyi sen tuomaan nopeasti. Ja sillä saatiin rauhoitettua vähän niin kuin ihmisiä, että johtoa siitä, että no ei tämä nyt tämän isompi muutos olekaan. Tämähän nyt on vain työkalu muiden joukossa. Mutta vuosien jälkeen, kun se oli päässyt tuolle matkalle, niin alkoi herää uudestaan tämä kysymys, että alettiin puhua agenteista, alettiin puhumaan prosessiargumentaatiosta. Ja tällä matkalla nyt sitten tämä on niin kuin noussut uudestaan tämä kysymys, että no mikä sitten on se vastaus ja mikä sitten on se aikataulu. Miten sä näet tämän niin kuin tästä eteenpäin, niin kuin jos ajatellaan ihan vaan villiä veikkausta aikajanaa, sitä kehityspolkua, että kuinka nopeasti toimistotyö muuttuu siihen, että ihmiset ei enää käyttäydy kuin työkalut, vaan että ne käyttäytyy kuin suunnittelija. Voi kun olisi kristallipallo, mutta kyllä se varmaan aika nopea se muutos tulee olemaan ja mun mielestä sellaista pientä häivähdystä siitä jo on. Tekoäly ei mun mielestä pelota samalla tavalla enää kuin mitä silloin, kun niin kuin ChatGPT ja nämä niin kuin isosti lähti tulemaan. Mun mielestä siitä on jo häivähdyksiä ja mä uskon, että varmaan tietysti niin kuin yritysten omasta politiikastakin riippuu, että kuin rivakasti matkalle halutaan lähteä. Ja sitten, niin kuin taisin sulle kerran kun juteltiin, niin sanoakin siitä, että mä uskon, että sellainen, mikä vaikuttaa myös paljon asiakkaiden odotukset. Eli miten se asiakaskäyttäytyminen tulee muuttumaan, että jos asiakkaalle sanotaan, että nyt sä jutteletkin niin kuin ihmisen sijaan vaikka tekoälyn kanssa, niin missä kohti asiakkaat on valmiita siihen? Niin se on musta iso kysymys, mitä niin kuin finanssialalla, että miksei muuallakin niin kuin pitää ymmärtää, että pitää olla valmiutta siihen, sit kun asiakkaat on valmiita ja tietysti niin kuin houkutella asiakkaita siihen, mutta asiakkaita ei voi pakottaa siihen. Eli se on musta niin kuin iso asia, joka myöskin vähän niin kuin tulee vaikuttaa siihen aikatauluun, mihin niin kuin yritykset voi mennä. Et me ei voida niin kuin yksipuolisesti tehdä sitä vaan niin kuin yhdessä asiakkaiden kanssa. Pari spesifimpää kysymystä vielä tuosta syventää, niin jos mä kysyn ensin sulta tällaisen, mutta mä tiedän, että kun sulle tämä teknologia on ollut työkalu enemmän ja se sun niin kuin halu vaikuttaa kulkee sieltä niin kuin sen muutosjohtajuuden kautta. Muutetaan asioita, muutetaan tapoja, prosesseja, muutetaan tapaa toimia ja erityisesti niin kuin mä sanoin alussa jo, että on niin kuin asiakkuuden hallinta
asiakarajapinta on sellainen osa-alue, missä mä oon aina pitänyt sua niin kuin sun spesialiteettia niin kuin tosi kovassa arvossa. Jos me mennään niin kuin sinne, siellä tämmöinen niin kuin LLM-augmentointi, niin vähän niin kuin mitä sanoit äsken, niin sehän myös vähän niin kuin jarruttaa osittain kehitystä niin kauan kuin meillä on nämä tällaisen ison kielimallin nämä niin kuin haittapuolet läsnä. Niin jos kysytään niin kuin spesifimmin, niin uskotko sä, että siellä asiakasrajapinnassa tullaan näkemään tällaisia spesifisiä subjektiorientoituneita kielimalleja, vai uskotko sä siihen, että näiden, niin kuin me pelataan vielä pitkään niin kuin suoraan sekä käyttäjät että yritykset noiden niin kuin isojen kielimallien kanssa niin kuin välittömästi? Et jos ajattelet hinnoittelua ja ajattelet sitä niin tapaa toimia, niin mihin suuntaan on menossa? Koska mulla ei ole tähän vastausta, mutta mikä sun... No ei mullakaan, mutta musta tuntuu, että meillä on näistä niin kuin yleisistä kielimalleista vielä niin hirveästi hyödynnettävää ja opittavaa, että mä uskon, että kyllä me niiden kanssa pelataan vielä niin kuin aika pitkään, kunnes joku keksii sitten jonkun niin kuin täsmällisemmän. Joo. Koska toihan on tuollahan on valtavan suuri kansantaloudellinen merkitys tuolla kysymyksellä, että nyt jos sanotaan niin, että maailma on menossa pienempiin malleihin, spesifimpiin malleihin, noiden LLMien arvoa ei koskaan saada kässättyä siinä mitassa ulos, kuin mitä niihin on pumpattu rahaa, niin se tietenkin tulee niin kuin vaikuttaa sitten jo rahamarkkinoiden kautta jokaisen länsimaahan. Niin. Mutta mielenkiintoinen niin kuin, mun mielestä niin kuin kysymys tuossa. No, mutta sitten siihen ehkä niin kuin isoon kysymykseen, siihen työnkuvan muutokseen eli jos mä teen sulle väittämän siitä, että mä väitän, että tämä meidän 7,5 tunnin toimistotyöpäivä on niin kuin vain historian havinaisilta tehdastyöstä ja sen ei koskaan olisi pitänyt näin mennäkään. Että tämä osaltaan on ohjannut meidät siihen, että me tehdään sellaisia vähemmän tärkeitä työkalumaisia asioita sen meidän vaativan niin kuin toimistotyön ohessa, koska me ei kyetä kerta kaikkiaan syventimään jonkun ongelmanratkaisuun tai suunnitteluun tai luovaan prosessiin niin kuin 7,5 tuntia putkeen. Me kyetään tekemään tunti tai parhaimmillaan ehkä niin kuin 2 riippuen vähän siitä, mutta sitten se oli siinä. Ja sitten meidän täytyy tehdä jotakin vähemmän vaativaa, helpompaa ja me muutetaan työkaluksi. Sitten me aletaan tekemään kauniita PowerPoint ja me aletaan tekemään muistioita, me aletaan tekemään juttuja, mitä ehkä me ei tarvitse enää tehdä. Nyt meillä on Genai, joka voi finalisoida sen. Niin sitten se työnkuvan muutos, että se mun villivisio on se, että me irrotaan niin kuin ajasta ja paikasta sen työpäivän kanssa. Me tullaan tekemään stinttejä päivässä ja tämä muuttaa niin kuin elämää, toimistotyöläisten elämää merkityksellisesti, lopullisesti. Toi on ihan mahdollista. Siis niin kuin tosi semmoinen tulevaisuusvisio, mikä on niin kuin, tavallaan, että me ollaan kaikki niin jotenkin jumissa tämän 7,5-8 tuntia päivässä tyyppisen kanssa, että toi on niin kuin tuntuu tosi villiltä veikkaukselta, mutta jos nyt miettii niin kuin vuosikymmeniä taaksepäin, miten työ on muuttunut, niin kyllä mä pidän ihan mahdollisena. Ei varmaan 20-luvulla ehkä toi tapahtumaan, mutta et jossain kohtia ja sitten se, että tossakin niin kuin mä palaan taas siihen mun yhteen lempiaiheeseen, eli just nämä niin kuin asiakkaat tai ne, ketkä hyödyntää eri yritysten palveluita, niin koska ne muuttuu siihen, että tavallaan se ei ole enää tällainen niin kuin virka-aika tai se on niin kuin ajasta ja paikasta riippumatonta, että nämä pitää niin kuin mätsätä taas, jotta niin kuin yritysmaailma voi mennä tuohon, mihin se ihan mahdollisesti menee. Mutta että milloin sitten ne käyttäjät, asiakkaat, milloin ne on siihen valmiita, niin ottaako se sukupolven? En tiedä. Niin, se on totta. No onko niin finanssialan linssit päässä, jos katsot nyt niin kuin tulevaa vuosikymmentä, niin onko siellä joku semmoinen osa-alue, minkä sä haluaisit muuttaa tai minkä sä näkisit muuttuvan merkityksellisesti? No kyllä mä näitä prosesseja ajattelen, että kyllä niin kuin finanssialalla on paljon, niin kuin tuossa aikaisemmin sanoin, niin kuin prosesseista tehostettavaa, siis sellaista, että ihminen tekee vaan jonkun vaiheen, koska on pakko, mutta mitä jos ihminen olisi sitten enemmän sellaisessa niin kuin
validaatio tai kouluttamis tai niin kuin tämän tyyppisissä tehtävissä. Että kyllä mä uskon, että sieltä on niin kuin paljon saatavissa vielä aika lyhyelläkin aikavälillä. Joo. On kiva kuulla ja mä arvostan tosi paljon sun taustaa ja perspektiiviä, että sä kuitenkin olet ollut niin kuin useissa finaalan isoissa toimijoissa ja niin kuin sanottua, arvostin jo 15 vuotta sitten sun ymmärrystä sieltä, niin kuin miten informaatiohallinnan tuella muutetaan prosesseja. Kiitos, että sä tulit tänne. Kiitos kutsusta. Oli tosi kiva jutella ja meille jäi tästä paljon pohdittavaa. Kyllä. Kiva kesä. Kiitos.